Sosiaali- ja terveyspuolen työvoimapulassa on puhuttu jo pitkään. Ja tällä hetkellä ehkä koronaepidemia on tullut nämä haasteet selkeämmin esille. Muun muassa Sairaanhoitajaliitto on tehnyt kyselyn ja siihen vastanneiden kesken jopa yli puolet hoitajista oli valmiita vaihtamaan tai harkitsemaan uranvaihtoa. Robotiikan ja älykkään teknologian avulla olen pyrkinyt tässä hankkeessa vastaamaan tähän haasteeseen, eli hoivapulaan, ja pyrkinyt tuomaan robotiikkaa sinne, missä ihmisten välinen interaktio ei ole välttämätön, eli niihin päivittäisiin rutiininomaisiin toimenpiteisiin. Pienjätelogistiikka sairaalajohtossa hankkeen tavoitteena on ollut kehittää automatisoitu pientelogistiikkaratkaisu ja pilotoida järjestelmää todellisessa sairaalaympäristössä. Sairaalan kanssa yhteiskehittämismenetelmin rakennettu käyttötapaus kliinisen kemian laboratorion pientekuljetuksista on hyvä esimerkki yhdestä sairaaloissa tapahtuvien sisälogistiikkatoimintojen automatisoinnista. Hankkeen aikana saatiin paljon erinomaista kokemusta mobiilirobottien käytettävyydestä ja käyttöönoton suunnittelusta sairaaloissa. Pienjätekuljetuksen mahdollistamiseksi me ollaan rakennettu robotin käyttöjärjestelmän päälle lisäohjelmisto, mikä mahdollistaa robotin kutsumisen nappia painamalla tai vaihtoehtoisesti aikataulutetusti. Samalla sitten optimoiden sen robotin kulkureittiä. Me lisättiin myös sille robotille informatiivista puhetta ja huomiovalon, joka aktivoituu vain sairaalan huoltotunnelissa, jotta nopeasti liikkuvat trukit ehtivät reagoida robottiin hyvissä ajoin.